Joo, kiitos. Mä tiesin, että isänä sä ymmärrät. Joo, kiitos. Mut nähdään sit huomenna. Joo. No niin, hei hei. Kukas se oli? Ismo. Peruus työvuoronsa. Ai tosta noin vaan. Sun pitää laittaa solaiset kuriin. No just nyt niitä ihan liikaa. Ne ei varmaan kannata alkaa kukkoilemaan. Onneksi Eeva sentään voi luottaa. Sä et sit voi olla hetkeäkään puhumatta siitä. Eikö mä saa enää edes mainita sen nimeä? No sä turvaudut siihen joka asiassa. En mä tiedä, onko tässä meidän jutussa enää mitään järkeä? Onhan meillä ollut meidän ongelmat. Mutta olisi ikävä kompuroida joku toisen kanssa. Ja jatkossa mä lupaan kysyä sun mielipidettä tärkeissä asioissa. Työ- vai yksityisasioissa? Molemmissa. Ja yritän olla avoimempi, puhua ja pussaa. Okei. Näytä sitten. Työpöydät ja sängyt me hommataan, mutta muuten saatte sisustaa just niin kuin haluatte. Sopii. Niin mullekin. Mut mitään hankintoja ei tehdä sit ennen kuin mä näen, mitä ne maksaa. Mä en oo mikään miljonääri. No mä tiedän. Mä oon asunut ennenkin sunkaan. Mihin mä voin muuten laittaa nää? Mennään raivaa kylppäristilaa. Kohta sinne ei muuta mahukkaa, kun siellä on meidän molempien purnukat. Nyt riitti sisustaminen tälle illalle. Mukavaa, että Viola näyttäisi tykkäävän susta. Mä en jaksas mitään kinastelua. On sehän siedettävä. Sun kannattaa pitää nyt varas. Talismanin charmi puree ja Viola on nyt sun sisko. Tai lähinnä kämppis. Niin kuin Lindakin. Vai pitäisikö mun rupea kutsua Lindaa mun muutsiksi tai jotain? No äitipuoliksi nyt ainakin. Eiköhän meistä tule ihan ok perhe. Se sit meni ja juorus sulle. Kire on vaan huolissa. Niin mäkin oon. Meistä. Mä näin, kun te kisailitte siellä Moosessa. Me ollaan vaan ystäviä. Eikä teidän välillä ole mitään muuta. No niin, Jirikissä. No pitäisköhän sun sitten uskoa sitä? Ja mua? Jiri seurustelee Alissan kanssa. Ei se enää haikaile mun perään. Ja mä oon tosi onnellinen sun kanssa. Niin mäkin suu. No tämähän on ihan tyhjä. Tarvii varmaan lähteä käymään kaupassa. Ei tarvii. Meillä on tänään juhlailta, eikä siihen sovi mitkään makaronit. Meidän perhe syö tänään ulkona. Oho. Tarkoittaako toi pikaruokaa vai jotain ihan kunnon ravintolaa? No tähän paikkaan piti varata oikein pöytää. Onks Moose nykyään niin hienostunut? Älä kuvittelekaan, että me sinne mennään. Tästä tulee ikimuistona ilta. Mut justhan sä sanoit, että sä et ole mikään miljonääri. Sun takia mä venyn ihan mihin vaan. Yritätkö sä nyt saada mut riisumaan? Itse asiassa mä yritän saada sua pukemaan. No niin, kello käy. Hopi, hopi, hei lapset, nyt ykköset päälle. Taalasmaan Kari. Mä en enää tunne sua. Erikäisen Linda. Mä haluan vaan pitää sua hyvänä. Mitäs? Kiitos. Vielä yksi tuoppi. Johtaja onkin näköjään juhlatuulella. Tai hei, laita sittenkin jotain tiukkaa. GT.
Pistä pari tekilaa. Meillä on kyllä sitruunat loppu. Kyllä se menee ilmankin. Sori, onks tää vapaa? Ja niin on mäkin. Petteri. Laitela, Kalle Laitela. Tunnetaanko me jostain? Enpä usko. Tosin tää kaupunki on kyllä loppujen lopuksi aika pieni. Tässä olisi nää. Oisit sä halunnut toisen? Mä tarjoan seuraavan kierroksen. Mitä otetaan? Lisää viinaa. Toista samanlaista. Maailman nopeimmat suomalaiset ja kaikkien aikojen kausi. Formula 1. Nyt C Morella. Katso c-more.fi. Savujuustoa. Pekonia. Hyvänen aika, miten hyvä. Savujuusto, pekoni nyt 3,95. Ehkä tää riitely on sittenkin ihan ok. Miten niin? No kun sopiminen on näin mukavaa. Pitää varmaan sitten laittaa heti uusi riita pystyyn. Tai no me huillaan hetken ennen kuin sovitaan uudestaan. Mä rakastan sua. Vaan sua. Todista se. Osaisitko vähän jeesottaa? Jos mä jotain osaan, niin tän mä osaan. Faija opetti. Ai Seppuvaari. Jep, sama äijä. Ja nyt saa pitää multa. Niin, ja mun lapsista joskus multa. Kun olet lisännyt liian aikaisin. No varmasti. Hyvä tuli. Soitit sä muuten äidille? No, mitä se vastasi? Enköhän mä saanut sen vakuuttuneeksi. Ei se oo tulossa tänne. Toivotaan. Mitäs seuraavaksi? Toi on ainakin juomatta. Ja toi. Sori, mun on pakko lähteä. Ai kotiin. Odottaako sua siellä joku? Niin kuin mä sanoin, mä oon sinkku. Mut sä voit lähteä mun mukaan. En mä voi. Ottaako sua sitten kotona joku? Ei enää. Paitsi faija. Mun loppui äskettäin tärkeä ihmissuhde. Mä en halua uutta. Kuka tässä mitään puhuu seurustelusta? Otetaan vielä yhdet ja pidetään hauskaa. Sun luo. Ei muuta. Jiri, tuu tänne. Tuu leikkiin. Me ollaan täällä. Oh, me jätin kiinni. Siis mitä te teitte siellä yhdessä? No mikä siinä nyt on niin kummallista? No ette sitten vähän niinku vihaa toisianne.
Vetti jakastutko sä oot niin ihana. Vai et sä halua meidän? Halu. Mä haluan tehdä molemmat. Kelpaako? Vielä kysyt. Wow, sä oot kaunis. Kumpi avaa? No, mikä sulle nyt tuli? Kuka siellä nyt on? Hei, sä oot varmaan Linda. Ja oletko sä Kari Taalasmaa? Mitä tää nyt on? Linda. Menisitte mun kanssa naimisiin. Tässä ja nyt.